Ex-ammattiurheilija Niklas Nikke Hagman on uuden edessä. Vietettyään 5 vuotta kotona aktiiviuransa jälkeen, hän on alkanut kaivata uusia haasteita elämäänsä. Nikke toivoisi löytävänsä itselleen uuden työn, mutta ei ole varma, mikä on hänen juttunsa. Keskusteltuaan henkilöstöpalveluyritys Easyn kanssa, Nikke päätti heittäytyä vuoden mittaiseen kokeiluun, jossa hän pääsee testaamaan muutamia erilaisia työpaikkoja. Projekti sai nimen Nikke Tryout. Syy, miksi mä lähdin tähän tryouttiin mukaan, niin kaipaan uusia haasteita. Sitten on nyt 5 vuotta, kun lopetin kiekon pelaamisen, ja tässä on nyt vähän etsinyt uutta suuntaa elämälle ja vähän tullut kokeiltua niitä näitä, mutta vähän tarvittiin apua ja siinä mielessä Easy tuli sitten mukaan ja saatiin sovittua tällainen Niken tryoutti, missä käydään sitten kokeilemaan vähän eri töitä ja siinä mielessä niin erittäin innoissaan lähden kyllä katsomaan, että mitä tulevaisuus tuo. Aika uuden edessä tässä on, että ei oikein ihan vielä tiedä kaikkea, mitä mahdollista voi tulla, että siinä mielessä vähän jännittää. Eniten mä odotan ihan sitä, että pääsee niin kuin tekemään töitä, olemaan ihmisten kanssa tekemisissä. Et sitä on tietyllä tapaa kaivannut, kun tuossa on nyt ollut kotona lasten kanssa, niin se, että nähdä sitä normaalia työelämää ja kanssakäymistä ihmisten kanssa, että kyllä mä sitä odotan ehkä kyllä eniten. Jotta Nikke ymmärtäisi omia vahvuuksiaan ja kehityskohteitaan paremmin, projekti käynnistettiin Easy Personnelin potentiaalikartoituksella. Potentiaalikartoitukset ovat osa henkilöarviointien palvelutarjontaa, joissa syvennytään pohtimaan psykologin kanssa hakijan toimintatapaa, vahvuuksia, potentiaalia sekä kehittymisen ja kehittämisen kohteita hyödyntäen ammattikäyttöön tarkoitettuja arviointimenetelmiä. Testeihin tulo jännitti, että mulla ei ole oikeastaan ollut mitään hajua, että mihin mä tuun. Että henkilöstöarviointi, niin mulle ihan uusi asia. Että siinä mielessä niin kuin jännitti vähän uuden äärelle tulla. Testit oli itse asiassa siis hyvin mielenkiintoiset. Ja jotkun osiot oli aika vaikeitakin, mutta ainakin itselleen vaikutti kyllä hyvin monipuolisilta. Niitä on itse asiassa aika kiva tehdä, haastaa itseään. Itse nyt sai aika paineettomassa tilassa olla, mutta kiva nähdä, miten niissä pärjää. Siellä ensimmäisenä nousi tämä selkeästi keskitasolta vahvempi kyvykkyys strategiseen ajatteluun ja ongelmanratkaisuun. Ja toisaalta se vahva tavoitteellisuus ja suoriutumisen tarve sekä innostuva ote. Toki sen innostuva otteen vastapainona on myöskin tämä, että joskus innostut ja ehkä vähän helposti jätät keskenkin asioita, jolloin tämmöiset selkeät raamit ja tavoitteet, jonkinlaiset konkreettiset ja näkyvät välitavoitteet saattaisi auttaa sitä sitoutumista. Kokonaisuutena hyvin positiivinen vaikutelma tästä sun hyvästä kyvystä reflektoida omaa toimintaa ja halusta oppia, kehittyä, päästä eteenpäin ja tavoitteellisuudesta. Mä kiitän sua prosessiin osallistumisesta ja toivotan kaikkea hyvää tulevalle työuralle. Kiitos. Testeissä saatu palaute, niin oli toisaalta ihan mukava kuulla, koska itsellään nyt positiivista oli toi palaute. Ja siinä mielessä niin kun, ehkä jopa itseluottamusta vähän nostava, että siinä mielessä ei ehkä mitään niin kun, sille yllätyksiä, että ehkä osas vähän odottaa, että noi asiat sieltä nousisikin esiin, koska ne on ehkä itselläänkin ollut mielessä. Henkilölle, kuka on menossa arviointitesteihin, niin sanoisin, että tulee rohkeasti avoimin mielin omana itsenään, niin aivan varmasti menee hyvin. Niken tukena projektissa toimii Easy Unitedin liiketoimintajohtaja ja entinen jääkiekkoammattilainen AJ Niemi. Easy United on yritys, joka toimii aktiiviurheilijoiden sekä uransa lopettavien urheilijoiden työllistäjänä. Tryout-projektissa AJ tarjoaa paitsi vertaistukea, auttaa myös Nikkeä löytämään oikeat työpaikat. Kyllä ainakin itse, kun silloin kun pohti samassa tilanteessa kuin sulla, että tuo ura oli loppuvaiheessa ja mitä sitä tekisi. Mulla on aika sellainen hämmentynyt fiilis itsellä, että mitä lähtisi tekemään, mihin lähtisi tekemään. Jopa semmoinen pieni paniikki tuli, että semmoista tosi makea juttu, että sulla on nyt
on löytynyt tämä oma kulma tuohon juttuun. Eikä mä olin tyytyväinen, kun päästään Easy United käynnistää, että se löysi sen tavallaan, että mitä sitä haluaa tehdä, kun ei se ole itsestäänselvyys se uran jälkeen. Se oli niin kuin yllättävänkin hankalaa muokata sitä ajatusta, että mikä kiinnostaa, mitä haluaa tehdä, mistä löytyy se oma kolo sitten siihen jääkiekkouran jälkeiseen elämään tai urheiluuran jälkeiseen elämään. Se uusi on aina uutta, että lähtee rohkeasti kokeilemaan, mitä se on ja on oma itsensä. Ja kaikkihan ei osaa eikä tarvitkaan osata, mutta sitten uskaltaa kysyä apua. Nikke on saanut ensimmäisen työsopimuksen luettavakseen jo ennen allekirjoitusta. Näin hänellä on ollut aikaa perehtyä sen sisältöön ja esittää tarkentavia kysymyksiä. No, tällä kertaa työsopimuksen tekeminen on vähän erilaista. Että nytten itse joutuu ottaa vähän enemmän vastuuta siitä, että ennen kuin on tehnyt sopimuksia, niin on ollut agentti ja lakimiehet siinä auttamassa. Että ne on oikeastaan melkein näyttänyt, että mihin laitetaan nimi alle ja muista sitten on aikaisemmin neuvottu tai sovittu, että tällä kertaa sitten itse perehtyi siihen vähän enemmän, mutta onneksi tietysti myös sai apua sitten Easyn henkilökunnalta sen tekemisen kanssa. Ensimmäistä kertaa työsopimusta tekeville tässä saisi teille muutama vinkki. Muista käydä sopimus rauhassa ja huolella läpi. Kysy ja tarkista, jos et ymmärrä jotain kohtaa. Ei ole häpeä kysyä, jos ei ymmärrä. Työehtosopimus on joka alalla erilainen. Tutustu siihen huolella. Haastattelussa ja henkilöarvioinnissa on parasta olla ihan oma itsensä, sillä menestyy parhaiten. No, fiilikset on aivan mahtavat nyt, kun pääsee lähteä ensimmäiseen työpaikkaan. Että tätä on vähän aikaa jo odotettu ja nyt se vihdoinkin tapahtuu, niin erittäin hyvät fiilikset. Tällä hetkellä jännittää aika paljonkin eri asiat, että kun uuteen lähtee, mutta varmaan ehkä eniten tällä hetkellä jännittää se, että miten mut otetaan vastaan. Tästä käynnistyy Nikke Tryout. Seuraavassa jaksossa kuulemme, miten mies on pärjännyt ensimmäisessä työpaikassaan ja mitä ajatuksia työ on hänessä herättänyt. Tsemppiä matkaan, Nikke!